tunnetuimmista uskonnollisista rituaaleista. Täällä joka tammikuun lopulla poltetaan vene kirkon edessä sen vuoksi, että joskus legendan mukaan joskus 300-luvulla Korsikalla surmattiin uskonsa vuoksi nuori tyttö. Ja hänet aiottiin polttaa siellä, mutta kristityt saivat pelastettua tytön ja laittoivat hänet ruumiin veneeseen. Ja vene oli tarkoitus kuljettaa Afrikkaan, mutta myrsky tuli ja otti veneen matkaansa ja vene ajautuikin Monacoon. Ja siitä syntyi sitten tämä suojelupyhimyksen Saint-Devoten kirkko, jonka edessä nyt olemme. Ja se on hyvin pieni kirkko, erittäin pieni. Tuollainen vielä tämmöisen kallio seinämän viereen tai oikeastaan väliin rakennettu kirkko. Oikein kodikas. Tämä näyttää olevan ihan suosituin paikka, missä hääparia on haluttu tulla tervehtimään. Ja siellä liehuvat sekä Monacon että Etelä-Afrikan liput. Ja hauska yksityiskohta ovat myös nämä kukkaistutukset, joihin on tehty maiden liput. Ja täällä hääparin ottaa vastaan seurakuntapappi Fabrice Gallo. Ja tapana on, että ruhtinaan puoliso laskee morsiuskimppunsa juuri tähän kirkkoon. Sehän on hyvin tyypillinen tapa täällä Monacossa, että häiden jälkeen morsian laskee jollekin suojelupyhimykselle morsiuskimppunsa. Ja ruhtinaan puolisolle se on juuri tämä kirkko. Näin teki myös ruhtinatar Grace yli 50 vuotta sitten. On tehnyt paljon työtä vammaisten parissa, antanut heille muun muassa uintiopetusta. Siinä monakolaisen lauluryhmän sävelet saivat ruhtinatar Charlinin todellisen tunteiden tilan. Prions. Seigneur, tu nous rassembles autour de tes enfants, le prince Albert. Ja nyt morsiuskimpun laskeminen suojelupyhimykselle.
Tässä on jo vähän epämuodollisempaa tämä onnittelu, kun kysymyksessä eivät ole kutsuvieraat, jotka ovat tulleet edustamaan jotain instituutiota tai omaa maataan tai omaa ikään kuin monarkiansa. Ja siellä huudetaan ranskaksi, että vive le marié, joka tarkoittaa, että onnea hääparille tai vastanaineille. Ja Marjukka, eikö niin, että nyt